Hoppalonta helvette ippieksa. Pelaan täällä. Ei, mitä se ei ole hyödy. Liharsterätten. Suosittelen olla tässä. No doofisti. Anna se. Tääkin se on täällä. Oho. Kyllä. Tuolla on golden, mutta tuolla on fucking McLean, mä en pitkässä. Niillä on aina hyväkin. Flikkasi. Boom, headshot. Boom, headshot. Molemmista suunnista. Nyt kyllä. Mä tää on tonnekin. Ei se voi. Pihima sanan. Reaper pystyy hittaa mua täältä seinän läpi. Baptista jäi. Ah. Main ulti on vähän silleen. Ei huomaa, että se tulee, niin... Oho, tää on sitten pistää. What? Mä haluisin niinku vetää Kitsune ultiin, mutta... Okei, okay. Sinne meni. Se volleykin on ihan hyvä tossa tota kirikoltis. Okei, okay. Mä niinkö rektasin tossa lopussa. Jäi. Täällä mä oikein. Thank you.
Ai se kuule. Niinku... En mä kuole tässä. Mulle tän saa. Älkää muissa ilmasta. Niin, pakko pitää farmata tässä. No food. No food. Nice. Ja sitten clearataan pointti. Se ei uskoa tän... Oh, fuck. Tää oli hiljaista. Tulee melkein flashbackit siihen mun ekaan shorttiin niinku tästä.